Mikä oli paras syömäsi pizza? Se on helppo. Kesällä Snaggerilla skeittipuistossa. Pepperoni, persikka, juusto. Hotkaisin sen vartissa. Paras jalispeli. Kesän toinen matsi. Muutama sekunti loppuun. Mieletön pusku ja... maali! Tässä paras korttitemppu. Valmiina! Nyt tarvitaan 13 korttipakkaa, 1 kilo höyheniä ja strutsin muna. Ismo, strutsin munat pääsi loppumaan. Hyvä on sitten! Maailman toiseksi paras temppu! Unohdin hankkia jättibananit ja kuukivet. Voi harmi! Entäs paras superkirjaseikkailu, jossa oli jättiläinen? David ja Goliat. Paras superkirjaseikkailu, jossa oli liekkimiekkoja. Hui! Mistä saisin strutsin munan? No tietysti! Taistelu, jossa oli Mikael ja Lucifer. Hei kuulkaa! Paras superkirjaseikkailu! Ja mitä muuta? Ei mitään! Tarkoitin sitä yhtä ja ainoa tärkeintä seikkailuamme! Mikä niistä voittaa? Wow! Mietipä Anu! Ollaan reissattu superkirjan kanssa. Ollaanko me edes käyty kaikkein tärkeimmällä seikkailulla? Superkirjan tärkeimmällä seikkailulla? Ehkä se on näkemättä. Superkirja! Vien teidät seuraamaan ennen näkemättömiä tapahtumia. Jos katsoisitte menneisyyteen aina siihen saakka, jolloin Jumala loi ihmisen maan päälle, tietäisitte, ettei taivaan alla ole tapahtunut mitään yhtä suurta. Geosensorieni mukaan olemme maassa nimeltä Midian. Vuosi terve, on... Terve, keitäs te olette? Eksyittekö kesken matkanteon? Toki emme eksyneet. Minut on ohjelmoitu, tarkoitin tietysti, että huomasitko, että sinulla on erinomaista heinää tässä? Ja tässä. Ja tässä, ja... Kuulehan, ei me olla täältä päin. Minä olen Riku, tässä Anu ja Ismo. Ja minä Mooses. Suokaa anteeksi, mutta menen hakemaan nuo karkulaiset takaisin laumaan. Me tulemme avuksi! Olittepa mukavia, kun autoitte. Täällä on ihmeellisen hienoa. Ootko asunut täällä jo kauan? Olen asunut Midianissa jo vuosia. No, missä asuit ennen tätä? Asuin Egyptissä. Kasvoin siellä Faaraon poikana. Hei, Faarahan on koko Egyptin kuningas. Niin, mutta silloin hallitsi vielä vanha Faarao. Nopeammin! Nopeammin! Minut kasvatettiin egyptiläiseksi, mutta syntyväni olen hebrealainen. Jalkaa toisen eteen! Jalkaa toisen eteen! Ylös siitä, likainen orja! Kerran satuin paikalle, kun egyptiläinen työnjohtaja pieksi orjaa. Yritin estää häntä. Mutta hän pani vastaan. Löin hänet kuoliaaksi. Siitä on jo kauan. Midianista löysin pakopaikan. Olen elänyt täällä onnellisena, perheestäni huolehtien ja laumaani paimentaen. Mutta pääsivätkö orjat vapaaksi? Eivät päässeet. Kansani elää vankeudessa. Nyt he palvelevat nuorempaa Faaraota, joka on hyvin julma. Mooses. Kattokaa! Mooses.
Mooses, tässä olen. Älä tule lähemmäksi. Riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhää maata. Minä olen sinun isäsi Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala. Minä olen se, joka olen. Miksi Mooses juttelee pensaalle? Shhh! Kato, pensas on tulessa, mutta oksat eivät pala. Minä olen nähnyt kansani ahdingon Egyptissä ja kuullut, miten israelilaiset valittavat sortajiensa kovuutta. Minä tiedän kyllä heidän hätänsä. Lähden nyt matkaan. Minä lähetän sinut Faaraon luo, ja sinun on vietävä minun kansani, israelilaiset, pois Egyptistä. Mutta kuinka minä voin mennä Faaraon luo ja viedä israelilaiset Egyptistä? Faarao on kova ja jumalaton mies. Miksi hän kuuntelisi minua? Minä olen sinun kanssasi, ja annan merkin siitä, että olen lähettänyt sinut. Kun olet vienyt kansani pois Egyptistä, te saatte palvella Jumalaa tämän vuoren juurella. Mutta entä jos he eivät usko, eivätkä kuuntele minua? Entä jos he sanovat, ei Herra ole ilmestynyt sinulle? Mikä sinulla on kädessäsi? Paiminen sauva. Heitä se maahan. Näittekö temppua? Pyydän heti Moosesta opettamaan sen minulle! Ojenna kätesi ja tartu käärmettä hännästä. Oi Herra, en ole taitava puhumaan. En ole ollut ennen. Enkä ole nykyään, vaikka olet puhunut minulle. Minä puhun hitaasti ja kieleni on kankea. Kuka on antanut ihmiselle suun? Tai kuka tekee mykän tai kuuron, näkevän tai sokean? Enkö minä, Herra? Mene nyt. Minä olen sinun kanssasi, kun puhut, ja neuvon sinulle, mitä sinun tulee sanoa. Mooses! Mooses! Aaron, rakas veljeni! Voi, kun on mukava nähdä taas. Et ikinä usko, mitä tapahtui. Herra puhui minulle ja käski tulla luoksesi. Herra lähetti minut Egyptiin vapauttamaan kansamme. Mitä jos en suoriudukaan Herran antamasta tehtävästä? Oi mahtava ja suuri Faarao. Kaksi paimentolaista pyytää päästä puheillenne. Sanovat olevansa hebrealaisia. Ajanko heidät pois? Ajan ne pois. Älä! Tämä kiinnostaa minua. Tuokaa heidät. Faarao ottaa teidät vastaan. Niin, älkää sitten sotketko palatsin lattiaa. Mahtava ja suuri Faarao. Puhukaa, kirput! Suuri Faarao, näin sanoo Herra, Israelin Jumala. Päästä kansani vapaaksi, että se voisi palvella minua autiomaassa. Kuka on Herra? Ja miksi minä tottelisin häntä? Minä en tunne Herraa, enkä päästä Israelia pois. Faara ei tainnut suostua. Viekää heidät pois! Vai että oikein uhraamaan? Partasuut, oi!
Faarao lähettää viestin nyt heprealaisille orjille. Ryhkeitäni tähden heidän työmääränsä nousee korkeuksiin. Terveisiä vaan. Ylös siitä! Sanoin ylös! Ylös! Herra, miksi olet tehnyt pahaa omalle kansallesi? Ja miksi lähetit minut? Nyt saat nähdä, mitä minä teen Faaraolle. Vahva käteni pakottaa hänet päästämään israelilaiset. Hän suorastaan ajaa heidät pois maastaan. Suuri Faarao, pyydämme uudemman kerran Herran Jumalan nimessä päästä Israelin kansa vapaaksi orjuudesta. Ja jälleen vastaan ei. Voitte sanoa Jumalallenne, joka on vaativainen, ettei hänellä ole valtaa palatsissani. Selvä! Katsokaa! Olisiko nyt hyvä hetki tehdä korttitemppu? Melkoista! Se toimi! Taikurit. Oi! Omat taikurini pystyvät samaan kuin jumalasikin. Oho! Eihän käärmeet nyt toisiansa syö! Ulos! Sanokaa kansallenne, etten päästä heitä ikinä! Faarao! Herra, israelilaisten Jumala, haluaa minun sanovan. Päästä minun kansani, että se voisi palvella minua autiomaassa. Varoitan sinua, Mooses! Kärsivällisyyteni on lopussa. Sinä ja muut heprealaiset maksatte tästä! Selvä. Sen tähden veret muuttuvat vereksi! Kylven sisällä palatsissani. Eikö mikään riitä? Näin sanoo Herra. Päästä minun kansani palvelemaan minua. En ikinä. Siispä Egyptiä lyödään vitsauksilla. Sammakon. Syöpäväisiä. Karja rutto! Märkä paiseita! Rakeita! Heidän virkoja! Ei! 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 Oi mahtava Ra, ikuisen auringon Jumala, suojele meitä paimentolaiskansan Jumalalta. Okei, Ra jäi kakkoseksi. Ah, nyt näkyy taas. Terve. Oi, ihan vitsaus!
vielä yhden vitsauksen minä annan kohdata faraota ja egyptiläisiä. Herra kulkee maan halki, ja kaikki esikoiset Egyptin maassa kuolevat. Mutta israelilaiset sivelevät merkiksi karitsan verta ovipieliin. Kun Herra näkee karitsan veren, hän kulkee niiden talojen ohitse. Jopa faaraan oma esikoinen kuolee. Ei! Ulos! Jättäkää meidät ja viekää israelilaiset mukananne! Ihmisiä on silmän kantamattomin. Israelilaisia orjia oli varmaan miljoona. Emme ole enää orjia. Kiitos Herralle ja Moosekselle. Hän tuo meidät uuteen maahan. Oi kuningas, miksi päästit israelaiset pois? Orjat eivät käskytä faaraota. Heidän on maksettava tekosistaan. Kapteeni, kokoa joukkosi. Olkoon Egyptin sotavaunut valmiina. Me murskaamme sen säälittävän kansan. Ja tällä kertaa yksikään ei pakene. Kuinka me oikein päästään Jumalan vuorelle? Tyssäsikö matka Punaiseen mereen? Mooses tietää, mihin me ollaan menossa. Kyllähän neuvoo, miten sinne pääsee. Mooses! Faaro ja hänen armeijansa lähestyvät! Kuunnelkaa! Jumalalla on suunnitelma! Muuten, onko sulla tietoa siitä suunnitelmasta? Ei ole vielä, mutta luotan, että Herra on kanssamme ja hän näyttää kyllä tien. Katso! Eteenpäin! He ovat jumissa Punaisen meren rannalla! Mooses, miksi huudat minua avuksi? Käske israelilaisten lähteä liikkeelle. Mutta nosta sinä sauvasi, ojenna kätesi meren ylle ja jaa meri kahtia. Täällä on. Mitä te odotatte? Menkää perään! Huh?
pääsikö kaikki turvaan? Toivottavasti pääsi. Tuolla rynnistää Faaraon armeija. Jumala valitsi tavallisen lammaspaimenen vapauttamaan israelilaiset. Riku! Superkirja palasi! Kotimatka alkaa! Se oli... ihmeellistä! Maailman ihmeellisin superkirjaseikkailu, vai mitä? Tismalleen! Siitä huolimatta! Sekin oli hyvä, jos se oli jättiläinen! Ja jos se oli miekkataistelu! Niin! Monia uusia seikkailuja on edessäpäin! En malttaisi odottaa! Oh? Mitä menin sanomaan? Etsitään superkirja, jotta se voi järjestää uuden seikkailun! Superkirja! Missä Luora? Niin se meni! Äskehän se oli tässä! Se tulee menee, miten ystää! Jostain kuulen superkirjan puhuvan.